tuli oikeastaan selkeä päätös, että piti päättää, että joko tekee arkkitehtuuria tai sitten tekee tätä, mutta että niitä molempia ei voi tehdä, koska tämä vaatii kuitenkin täyden panostuksen. Ja sitten siinä vaiheessa mä jätin aikaisemmat työt ja rupesin tekemään tätä täysillä. Mä oon ruvennut ihan pienenä poikana rakentamaan näitä laitteita ja kokeilemaan. Se oli jollain tapaa kiinnostavaa. Se on semmoinen niin kuin loputon haaste, johon ei niin kuin ensin tunnu löytyvän ratkaisua, mutta sitten toisaalta se kuitenkin tuntuu niin selvältä, että siihen on pakko olla jo fiksu ratkaisu. Ehkä henkisesti se päätös oli helppo. Mulla oli siihen niin vahva palo, että sen takia niin se tuntui selvältä ratkaisulta, että täytyy tehdä ja katsoa, mihin tämä johtaa. Mutta kyllä sen tietysti omat hankaluutensa oli, että talousasioiden kanssa esimerkiksi alkutaipaleella, niin ei se mikään helppo asia ollut sitten. Että meidän unelma on sellainen, että me pystytään tuottamaan energiaa, joka syntyy ympäristöä ja ihmisiä, eläimiä haittaamatta. Voidaan tehdä sitä näkymättömästi, äänettömästi ja sillä pystytään korvaamaan tulevaisuudessa vanhoja energiamuotoja ja omalta osaltamme parannetaan maailmaa tällä. Vello haluaa pelastaa maailman omalla puhtaalla energiantuotannollaan. Me suunnittelemme laitetta, joka tuottaa valtameren aalloista sähköenergiaa. Markkina-alueena on kaikki valtameren rannikot ympäri maailman.